Raquel oli kiltti, kun kutsui meidät. Näistä bileistä tulee ihan parhaat! Kuule Barbie, kiltti ja Raquel eivät oikein sovi samaan lauseeseen. Älä nyt, Nikki. Tästä tulee tosi hauskaa. Wow. Mitä ne ajatteli? Uskomatonta. Todella noloa. Luin kutsun ehkä 100 kertaa ja sitten laminoin sen. Hei kaverit, kiva kun pääsitte. Raquel, sanoit, että asu vapaa. Lauantainako? Sanoin kyllä juhlava. Olkoon, saatoin sanoa vapaa, koska tällä kertaa minä olen juhlan tähti. On Raquelin vuoro loistaa! No, jos te seisotte kasvien takana, kukaan ei ehkä huomaa. Hei hei! Hän teki sen tahallaan. Hän viritti meille muotiansan. No hei, ei Raquel niin kiero ole. Olenpas. Barbin bilevinkki numero 1. Pitää aina olla valmis vaihtamaan tyyliä lennossa. Pitääpä kokeilla. Ihana! No niin, juhlat odottavat jo. Mitä ihmettä? Mitä ne ajatteli? Uskomatonta. Todella noloa. Mikä muotirikos! Törkeä ylipukeutuminen. Raquel, olisit voinut kertoa uimapuvuista. Joo, olisin, mutta tämä on hauskempaa. Heippa! Mikä kiero! Häpeämätön pieni. Ei haittaa. Ehkä vieraat vaan tahtoivat altaaseen. Ja mikä siinä? Siistiä. Ja nyt polskimaan. Eikä. Mitä ne ajatteli? Uskomatonta. Todella noloa. Naamiaisetko? Onpa omaperäinen asu, Barbie. Niin pliisu, mutta tosi pliisu. Selvä! Minä sain tästä tarpeekseni. Ai, anna anteeksi. Kerrankin juhlat, joiden keskipiste on Raquel. Siitä vain kaverit, aplodit emännälle. Tässä kohdassa näytetään sitä arvostusta. Olit oikeassa. Näistä bileistä tuli ihan parhaat. Sanos muuta. Varo nyt, tämä asu on vuokrattu.